Mulla on kurssi täällä tulossa Mikkelissä. Kurssi, joka on tietysti tanssillinen ja tanssiin johtava. Ja siellä tutustutaan niin kuin omaan ruumiiseen ja sieluun ja henkeen. Ja yritetään tehdä niistä joku sellainen tiivis paketti hyvin intensiivisessä ajassa. Mutta se on lähinnä tämmöinen niin kuin tutustuminen yhteen työskentelytapaan. Ja kurssi on avoin kaikille niin kuin ikään, sukupuoleen katsomatta, että everybody is welcome. Ja tätä, paitsi ihan pieniä lapsia en toivo, ihan siis niin kuin alle koulukäsiä tämmöisiä, että mieluummin niin kuin sillä niin kuin sanotaan 10-12 vuodesta niin kuin eteenpäin. Mutta sitten yläikäraja ei tietenkään ole. Sen lisäksi on vielä konsertti, Voila, jossa on lauluja matkaltani maailmassa kadonnut rakkautta etsimässä.